No niin, joo, pieni päivitys täältä mökiltä, että siihen siinä oli päässyt käymään, että vene on jäätynyt, helvetti. Nyt pitää yrittää tehdä jotain eristyshommia tässä näin, että siinä on tosi paksu jää, että en tiedä. Voiko vene haljeta? Se on päässyt jäätymään. Tolleen. Jos vielä koko talven tässä, niin sanonkohan runkopoks? Tuossa on ainoat enää tota, mitä on jäljellä. Näkyy vettä, että siinä on niinku kuvaa tarkemmin. Tai se jäätö, niin nyt on vaan pakko yrittää putsata ja eristää tää. Ja toivoo nimenomaan, ettei toi pressu halki tai toi kuono. Tuo on todella paha homma. Saas nä. Saas nähä, joo. Kestääkö vene? Kestääkö vene jäätilannetta? Saa nähä. Sieltä se paljastuu. Aika ikävä tilanne. Myöhästyin. Ei voi mitään. Toivottavasti tää kestää tää vene. Talve. No en mä usko, että jäät enää nyt, kun on jäät tullut. Eiköhän ne jäät ole siinä nyt, että ne tuskin sulaa. Täytyy nyt toivoa, että se kestää tuossa. Harmittavasti. Olisi varmaan viikko sitten pitänyt tulla vetää tuo telakalle tuo vene. Mutta joo, niin se nyt menee vaan. Saas nää. Joo.